Tervetuloa Digilöylyjen erikoisjaksoon. Mun nimi on Sami Kankaanpää ja mä oon täällä Fellowmindin Future Business Day-tapahtumassa haastattelemassa meidän mahtavia vieraita ja puhujia. Me keskustellaan energiakriisistä, taloudesta ja muutoksen tuomasta mahdollisuudesta liiketoiminnalle tässä kaiken myllerryksen keskellä. Niko Tuomina on tuolla lavalla, joten mä olen tällä kertaa ihan yksin meidän vieraiden kanssa. Mutta laitetaanpas koivuklapia pesään ja lähdetään haastattelemaan meidän vieraita. No niin, tällä kertaa lauteille nousee pitkän linjan talouden asiantuntija, joka ei pelkää nostaa tärkeitä asioita pöydälle omalla persoonallisella tyylillään. Että esimerkiksi Helsingin Sanomat tituleerasi häntä, että hän on piikkinä autoilijoiden lihassa, ja sitten Twitterissä on esimerkiksi käyty hyvinkin aktiivista keskustelua kulutuksesta ja verotuksesta ja tämän tyyppisistä asioista. Hän on aiemmin toiminut elinkeinoelämän valtuuskunnan ekonomistina ja tällä hetkellä Suomen Pankin vanhempana ekonomistina. Tervetuloa Digilöylyihin, Sanna Kurronen. Kiitos. On tosi iso kunnia saada sinut tänne lauteille. Ihan alkuun sellainen kysymys, että puhuuko sinä talousasioista yleensä saunassa? Tarvittaessa. No niin, tämä ei ihan linjaa siinä mielessä. Joo, ei ole itse asiassa mitenkään poikkeuksellista, nyt kun rupesin miettimään, että, okay. Että kyllä. No, mutta se aika usein on sitä, että jos on intohimo tai kiinnostuksen kohde, niin sitä mielellään niin kuin keskustelee myös vähän tälleen niin kuin rennommissa piireissä. Mutta nythän me jatketaan siitä. Suomen Pankki on ehkä semmoinen tavalliselle kadun tallaajalle. Totta kai kaikki tietää niin kuin nimen tai instituution, mutta se ehkä saattaa tuntua vähän semmoiselta kaukaiselta, että pankkien pankki ja näin poispäin. Mutta siitä huolimatta sä oot niin kuin omalla niin kuin henkilökohtaisella tasolla tavoittanut aika isoa yleisöä tuolla niin kuin Twitterissä. Ja tosiaan niin kuin esimerkiksi se bensahinnottelu on yksi teema ja sitten se niin kuin kuluttaminen ja verotus ja tämän tyyppinen. Niin mikä sun henkilökohtainen missio on? No varmaan se on tällainen niin kuin järjen äänen tuominen keskusteluun. Että alkaa turhauttaa, jos tuntuu, että keskustelusta jää niin kuin olennaisia näkökulmia pois, niin sitten on pakko lähteä itse rähjäämään. Joo, mä nyt ihan rähjäämiseksi sitä kutsuisin, mutta sanotaan, mä tykkään tuosta tavasta, kun jollain tavallahan pitää saada niin kuin nostettua keskustelua. Ja tietysti on, niin kuin, meillähän on monenlaista niin kuin äänensävyä, esimerkiksi vaikka verotuksesta kun puhutaan, niin tietysti se, että mistä veroa kerätään ja mihinkä sitä käytetään ja kaikkea tämän tyyppistä. Ja tietysti toi niin kuin bensa on yhtenä semmoisena aiheena, niin tosiaan sullahan oli tämä twiitti, että missä sä mainitsit, että sä ajat autolla, koska olet laiska ja lennät, koska matkustelu on kivaa. Mutta sitten mun mielestä oli niin kuin äärimmäisen hyvä jatko siihen, että sä mielellään maksat niistä veroja. Että niin kuin, totta kai mä ymmärrän, miksi se kirvoittaa myös negatiivisia niin kuin kommentteja, mutta jotenkin niin kuin omaan silmään toi vaikuttaa semmoiselta niin kuin freesiltä. Niin. Helposti se keskustelu kääntyy sitten siihen, että jos me ruvetaan verottamaan ankarammin vaikka bensaa tai lihaa tai lentämistä, niin sitten se käännetään sillä tavalla, että no mut sitten pienituloisilla ei ole siihen ja siihen ja siihen varaa. Vaikka sitten voitaisiin ajatella myöskin tosiaan niin, että sitten jos me verotetaan ankarammin vaikka polttoainetta, jota itse asiassa pienituloista ei hirveästi käytä, niin voitaisiin sitten ehkä keventää muita veroja tai parantaa sosiaalietuuksia. Eli usein nämä ei todellisuudessa kuitenkaan ole niin kuin, välttämättä niin kuin jotenkin pienituloisten asemaa heikentäviä. Ja ehkä siinä on siis sellaista, kun me nähdään kuitenkin, kun me katsotaan talouden indikaattoreita, niin ihmiset, niin kuin, esimerkiksi tässä sähkön hintaan liittyen, niin moni on jotenkin argumentoinut, että kyllähän ihmiset säästävät sähköä, vaikka valtio tukisikin sitä ja pitäisi hinnan matalana. Mutta sitten kuitenkin, kun me katsotaan sitä dataa, niin se ei mene niin. Okay. Vaan esimerkiksi Helen julkisti omasta asiakaskunnastaan dataa tuossa ehkä kuukausi pari sitten. Ja sitten näkyi, että ainoastaan ne kotitaloudet, joilla oli pörssisähkö käytössä, jotka siis maksoi sen markkinahinnan, olivat vähentäneet. Ja olivat vähentäneetkin tuntuvasti, luokkaa 15%. Ja ne kotitaloudet, jotka eivät maksaneet sitä markkinahintaa, eivät maksaneet pörssisähköhintaa, niin ehkä sitten vain sanoivat vähentävänsä, mutta eivät vähentäneet. Mm. Eli siis se hinta on vaan yksinkertaisesti hirveän hyvä ohjaamaan meidän käytöstä. Totta, totta. No tuossa näkyy se, että vähän sekin, että
ihminen on luontaisesti mukavuuden halunen ja totta kai pakko on paras motivaattori ja ymmärretään. Mulla itse asiassa itselläkin oli pörssisähkö tuossa jonkun aikaa sitten, huomasin sen ja tämä käyttäytyminen kyllä, mä huomasin sen, että kyllä silloin niin mietittiin, että mihinkä sitä käytetään, mutta toki itsellä on puukiuas, että mä oon siinä mielessä onnellisessa asiassa, että klassinen saunan käyttö ei ole niin kuin nyt se ongelma. Mä itse asiassa kuulin tältä, tämä on vielä enemmän kuluttajamarkkinoihin erikoistuneet asiantuntijat tällaisen kiteytyksen, jonka myös laitoin kyllä Twitteriin, että kuluttaja on itsekäs ja laiska. Eli se on niin kuin realistinen lähtökohta, mistä me lähdetään miettimään sitä, millä tavalla meidän kulutuskäyttäytymistä voi sitten muuttaa. Totta. Mä sanoin, että myyjä on laiska, kun me mietitään tämän myynnin järjestelmiä, mutta totta, ihminen on laiska, että kaikkinensa. Sulla oli Twitter tuossa kuvauksessa mielenkiintoinen, että sun, niin kuin sä sanoit, että sun mielipiteistä saattaa tulla sun työnantajan mielipiteitä. Ei. Niin, ootko sä onnistunut tässä? Joo, no siis toki niin kuin aiemmin ainakin työuralla. Nyt on ehkä vaikeampi analysoida verrattuna edelliseen työnantajaan Evaan, jossa meitä oli kuitenkin vain niin kuin, muutama ihminen sitten tämmöiseen verrattuna tämmöiseen isoon muutaman sadan ihmisen taloon, että kuinka hyvin onnistun niin kuin kokonaisuudessani muuttamaan työnantajan mielipiteen, mutta sehän se on niin kuin se vaikuttamisen idea, että tuo niitä näkökulmia, jotka sitten vaikuttaa muiden ihmisten ajatteluun ja parhaimmillaan myös jopa instituutioiden ajatteluun ja yhteiskunnan koko ajatteluun, että sehän on mun totta kai tavoitteena. Mutta ehkä toi Twitter-biosta vaan se ajatus nyt lähinnä usein siis kirjoitetaan, että mielipiteet omia ja näin, mutta omia toki aina, mutta toivottavasti myös pystyy vaikuttamaan muiden mielipiteisiin. No kyllä mä ainakin mun osalta, että täällä niin kuin hyvin lyhyellä tai pienellä otannalla se on onnistunut. Tai ainakin uusia näkökulmia. Voitaisiin mennä tämän tapahtuman aiheisiin ja muutoksiin. Ja nyt niin me tiedetään, me ollaan erilaisten megatrendien keskellä ja sitten me ollaan erilaisten kriisien keskellä, on pandemia, sotaa ja me kaikki tiedetään nämä. Mikä tämän päivän taloudellinen tilanne nyt sitten on? No ehkä se, siis tällä hetkellä näyttää taloudessa aika huonolta, mutta tosiaan mun mielestä se on ehkä vähän niin kuin ehkä epäkiinnostavaa tällä hetkellä. Eli siis se, että onko meidän BKT-kasvu 0,5% vai -0,5% ensi vuonna, niin se ei ole niin kuin musta välttämättä kauhean kiinnostava kysymys. Että totta kai hitaalla talouskasvulla on niitä haittavaikutuksia, jotka on vakavampia, niin kuin esimerkiksi että työttömyys lähtee nousuun ja meidän pitää estää erityisesti työttömyyden pitkittyminen, jotta ihmisten osaaminen ja taidot ei lähtisi rapautumaan. Että totta kai näitä täytyy niin kuin yrittää taklata ja semmoinen niin kuin vakaa positiivinen talouskasvu olisi totta kai parasta, mutta esimerkiksi jos nyt tämä taloustaantuma johtuu vaikka siitä, että me ei haluta venäläistä energiaa enää, niin se on musta hinta, mikä kannattaa maksaa. Tuo on erittäin hyvä kommentti, kyllä. Mikä siinä taloudessa on sitten, okei, maksetaan hintaa, mikä tässä on niin suurin uhka tai suurin ongelma tällä hetkellä? No kyllä se on just ne hinnat, eli meillä on Euroopassa, Suomessa on pikkasen hitaampaa, mutta Euroopassa yleisesti noin 10% inflaatio, eli hinnat nousee 10% vuosivauhtia, ja siinä erityisesti tämmöiset kuitenkin ihmisille, mä ehkä vähän sitä niin kuin keväällä esimerkiksi sitä bensan hinnan nousua, niin vähän niin kuin yritin perustella, että se ei nyt lopulta ole niin kamalan vakavaa, koska tosiaan esimerkiksi pienituloiset ei sitä käytä, ja kuitenkin meillä niin kuin polttoaineisiin menee 3% käytettävissä olevista tuloista, että vaikka se tuplaantuu, niin se ei ole niin kuin ihan katastrofi, mutta nyt ruvetaan puhumaan, kun puhutaan asumisen energian hinnan noususta, ruoan hinnan noususta, niin ne on sitten iskee paljon ankarammin ja siinä on niin kuin vaihtoehdot vähissä. Totta kai meillä on siis Suomessa olla onnistuttu vähentää energiankulutusta, ihmiset on pystynyt siirtymään edullisempiin ruokiin, mutta valitettavasti usein sinne edullisemmat ruoat ei ole hirveän terveellisiä. Eli kyllä tämä hintojen nousu on nyt tosi vaikea juttu niin kuin monessa kotitaloudessa ja sitten myös koko kansantalouden tasolla. Että se täytyy pysäyttää, se hintojen nousu köyhdyttää meitä ja siksi se on huono. Okei. No, korkoja nostetaan ja näin poispäin, mutta mikä tuohon niin kuin oikeasti niin kuin lääke? Miten me päästään takaisin niin kuin
kasvuun. Okei, tietysti jos me, niin kun, me ollaan tehty isoja päätöksiä, tämmöisiä eettisiä päätöksiä tässä, mitkä aiheuttaa tätä tilannetta osittain. Mikä se avain nyt sitten on? No kasvuun itse asiassa on yleensä aika helppo päästä sen jälkeen, kun on tullut pudotus. Eli kun se kertoo siitä muutoksesta, niin jos, aika usein jos tulee jonkinnäköinen taantuma, niin siitä taantumasta toipuminen on itse asiassa aika nopeata kasvua. Ja näinhän me nähtiin nyt koronakriisissäkin. Siis talouskasvu niin tulee joko siitä, että me tehdään enemmän töitä tai sitten meidän tuottavuus on parempi. Ja todennäköisesti mä uskon, että me saadaan niin kuin molemmista lähteistä puristettua nyt niin kuin lyhyellä aikavälillä. Eli työllisyystilanne on pysynyt aika hyvänä ja itse asiassa meillä on työvoimapulaa edelleen, vaikka talous hiipuu niin sekä Suomessa että Euroopassa että erityisesti Yhdysvalloissa. Eli jos me saataisiin ruokittua kuitenkin tätä positiivista työllisyyskehitystä, niin se voisi sitten pitää tämän taantuman pienen. Joo. Sä sanoit tuossa esityksessä, että me ollaan jääty jälkeen maailman tuottavuushuipusta. Ja nyt jos miettii esimerkiksi niin kuin Tanskaa, niin se taitaa olla vähän eri trackillä siinä. Niin mitkä tekijät tähän niin kuin vaikuttaa käytännössä? No Suomen talouteen oli todella iso shokki, se Nokian romahdus. Mm. Ja se sitten sattui vielä siihen finanssikriisin aikaan, kun globaalistikin, jonka jälkeen globaalisti tuottavuuskehitys on ollut huonoa, mutta Suomessa siis tämä Nokian heikkeneminen johti myös siihen, että tutkimukseen ja tuotekehitykseen panostukset väheni. Saman aikaan meidän koulutustason nousu on pysähtynyt. Meillä on investoitu kyllä kohtuullisen paljon, mutta lähinnä rakennuksiin, eli tämmöiseen tuotannolliseen pääomaan, yritysten koneisiin, laitteisiin, tehtaisiin, tämmöiseen ei ole investoitu. Eli meillä on tosi monta tekijää, mitkä on johtanut siihen, että tuottavuuskehitys on nyt ollut tosi heikkoa. Ollaanko nyt perinteisesti semmoista, niin kuin, jos miettii taantumaa, niin me ollaan leikkaajia. Ja me vähemmän investoidaan ja tavallaan pistetään jarrut päälle. No tällaisen kuvauksen mä oon kuullut, että myös suomalaiset yritykset on niin kuin tosi hyviä siinä niin kuin trimmaamisessa, että niin kuin trimmataan kaikki tämmöiseksi jossain määrin tehokkaaksi, mutta sitten unohtuu se, että pitkällä aikavälillä tarvittaisiin kyllä myös kuitenkin niin kuin panostuksia siihen, jos halutaan kasvaa, että tulisi sitä uutta pääomaa joko osaamisen muodossa tai sitten ihan niin kuin koneita ja laitteita. Jotenkin ajattelisin, että sit kun suunta on ylöspäin, niin se on vähän myöhäistä siinä vaiheessa enää investoida, koska ne, jotka on tehnyt jotain, niin todennäköisesti hyötyy just siinä hetkessä. Että se vähän niin kuin pitäisi olla uskoa siihen tulevaan ja pitäisi niin kuin tehdä sitä niin kuin investointia ja kehittämistä, vaikka taloudessa välillä olisikin kupruja. Jos puhutaan tuosta talouden tilanteen ymmärtämisestä vaikka yrityksen näkökulmasta ja nyt mietitään sitä Suomen Pankkia esimerkiksi, niin puhutaan paljon siitä, että yritykset tarvitsevat semmoista mikro- tai makroekonomista dataa niin kuin niihin omiin prosesseihin, se on se sitten päätöksentekoon tai johtamiseen muuten. Niin onko Suomen Pankilla joku rooli, mitenkä Suomen Pankki toimii tässä tarjoten tätä dataa? No meidän niin kuin omat datat, niin ne keskittyy enemminkin pankkisektoriin, joista sitten meillä on niin kuin enemmän vastuuta. Eli ei sillä tavalla niin kuin yrityksistä muuten niin tämmöistä mikrotason dataa itse kerätä, mutta totta kai tilastokeskuksella on hyvin laajat, koko Suomessa on niin kuin tosi laajoja hyviä rekisteriaineistoja, että dataa kyllä on, aika paljon on ilmastakin dataa, sitten osin sitten, jos haluaa jotain erityisempiä datasettejä, niin sitten niistä tilastokeskukselle joutuu jotain maksamaan, mutta et ei mitään sillä tavalla valtavia määriä. Että jos haluaa tämmöistä data-analyysiä tehdä, niin kyllä Suomi on siihen hyvä paikka. Okei. Että yritykset osaa lukea dataa tässä mielessä, tutkimuksia ja... No vaikea sanoa, että varmaan jotkut yritykset osaa tosi hyvinkin ja kaikkialla sit ei. Tarvitaan siihenkin tosiaan jälleen kerran sitä osaavaa työvoimaa, jolla on niin kuin aika ja resursseja allokoitu siihen sen tyyppiseen kehittämiseen. Kyllä. No nyt sä saat laittaa kristallipallon päähän, niin mitä tulee tapahtumaan tässä? Niin kuin, onko se sitten lyhyt vai keskipitkä aikaväli, mistä puhuitkaan tuolla lavalla, mutta mitä tässä niin kuin parin kolmen vuoden aikajänteellä, mitä jos sä saat laittaa nyt sen kristallipallon päähän? No mä uskon, ehkä siis mä oon optimisti, että siinä mielessä voi olla, että suhtaudun liiankin positiivisesti tulevaisuuden näkymiin, mutta kyllä mä uskon, että tämmönen, tätä taitaa olla Pekka Herliiniltä kopioitu, että pakko on paras muusa. Ja
nyt meidän on pakko, tai niin kuin me koetaan, että meidän on pakko, osin meidän onkin pakko irtautua venäläisestä energiasta, kun Venäjähän ne on niitä kaasuhanoja sulkenut. Niin mä uskon, että me yllätetään itsemme siinä, että miten hyvin me itse asiassa pystytään siihen. Mehän nähdään se jo siis. Yritykset on niin taitavia siinä, kun ne miettii, että miten ne, miten tekee omia hankintoja, miten optimoinnit tuotantoprosesseja. Me ollaan nähty jo, että Suomessa maakaasun kulutus on puolittunut, kun Venäjän kaasuhanat sulkeutuu. Että yritykset kyllä keksii keinot. Että se on nyt totta kai kivulias tämä muutosvaihe, mutta mä uskon, että me yllätetään itsemme sillä nopeudella, millä me päästään irti noista fossiilisista. Niin, mäkin haluan olla optimisti ja ajatella, että ehkä me tulevaisuudessa ajatellaan, että vaikka hirveitä asioita tapahtuu, niin se oli jo siemen jollekin, mikä sitten poikii tulevaisuudessa. Viimeisenä kysymyksenä, me tykätään mittareista. Mitkä on sun tärkeimmät mittarit, mitä sä aamulla kun menet töihin tai missä tahansa nyt mittareita tutkitkaan, niin mitkä on ne luvut, mitä haluat saada tietoa? Se riippuu aina vähän niin kuin mitä milloinkin taloudessa tapahtuu, mutta tällä hetkellä mä seuraan, maailmantalous on mun vastuualueella, mä seuraan erityisesti Yhdysvaltojen työmarkkinoita, eli miten siellä työllisyys kehittyy, ja sehän on kehittynyt erittäin tosi hyvin. Ja sitten mä seuraan noita energiamarkkinoita. IEA:lla on tosi paljon erittäin kiinnostavia julkaisuja, jossa ne kertoo tästä, että minkä tyyppistä, miten tämä sopeutuminen tähän energian saatavuusongelmiin on kehittynyt. Ja se sitten indikoi tavallaan sitä, että miten tämä energiahinnat ja inflaationäkymät sitten tulevaisuudessa kehittyy. No on nyt ehkä kaksi, mitä mä eniten tällä hetkellä seuraan. No ne on hyvin ajankohtaisia. Mutta hei, mä luulen, että tässä oli tämä meidän lyhyt saunahetki täällä digilöylyissä. Ja mä kiitän tosi paljon. Oli mukava jutella sun kanssa. Ja oikein paljon tsemppiä jatkoa. Kiitos. Kiitos.